kyllä tää sisävalo on aika hyvä, ellen sanoisi. Ainakin 10 wattista kyllä varmaan vastaa. Lukuvalot nyt ei niin siinä. Näkee ihan mukava. Kyllä joo. Nyt on niinku pelkät lukuvalot. Niihin tosiaan pistää heijastinta tonne polttimon päälle, vois auttaa vielä. Kyllä tässä nytkin näkis kyllä jotain lukee. Jonkun verran. Mä taas ovi asennon.